No tervepä taas. Poikkesin nyt tuossa pizzeria Ellassa, niin katsotaanpa minkälaista evästä on testissä. Sen näköinen boksia niin kuin näkyy, niin tämähän ei ole mahtunut edes kiinnikään. Mutta katsotaanpa mitä täältä löytyy. Tai minkälainen annos. Noin, elikkäs. Kebabilohko perunoilla. Ja tämä hetken aikaa on tässä boksissa ollut. En viittinyt jäädä siihen Ellan pihalle tätä testailemaan, mutta niin. Siirretäänpä vähän noita lihoja pois tuosta ja päästään käsiksi perunoihin. Höyryövältä näyttää ainakin annos, että lämmintä on. Joo. Ensimmäinen peruna oli kyllä aika pehmeinen, mutta katsotaanpa nyt täällä alempana. Joo, kolmas oli jo rapea. Ihan mukavan makuusia. Ja tuota, täytyy sanoa, että ensivaikutelma on ainakin, että ihan mukavasti suolaa näissä perunoissa. Maistellaanpa tätä lihaa. Kastikehan on luonnollisesti tulinen kastike. On kyllä kuuman näköistä lihaa. Höyryä ihan kunnolla. Toki auto on jonkin verran viileä, niin tuo lihaa höyryä. Ei mitenkään polttavan kuumaa ole, mutta sopivan lämmintä. Tuohan tuo pizzeria Ella on Patelassa ja siinähän ennen oli Patelan pizza et kebab siinä samassa tilassa. Nyt on jonkun aikaa tuo pizzeria Ella ollut siinä. Satoi olemaan nurkilla liikenteessä, niin ajattelin käydä testaamassa. En tiedä milloin tämän videon tuu julkaisemaan, mutta nyt on perjantai, kun tein tätä testiä ja täytyy sanoa, että kyllä oli asiakkaita reilusti. Reilusti kyseisessä paikassa, että kyllä koko ajan ovi kävi. Hetken aikaa hän pihallakin istuskeli ennen kuin menin tilaamaan, niin kyllähän porukkaa vaan kävi reilusti. Että vaikutti kyllä olevan suosittu paikka. Lihakin on ihan hyvää makusta, mutta jotenkin tässä joku nyt jättää vähän toivomisen varaa. Ja niin kuin näkyy, niin tämäkin on vähän tuommoista. No, harmahtavaa. Saisi minun mielestä olla pikkusen paistuneempi liha tässä, että niin tuntuu, että tuossa kebabissa tai kastikkeessa on joku semmonen mauste, mikä vähän ei oikein oo ihan minun makuun. Hintaa tällä annoksella oli 9,50. Elikkäs peruskebabin Oulu hinta, mitä keskimäärin on. Pizzat näytti olevan halvimmat, tai halvin 7,50 ja sitten hinnat siitä ylöspäin, että kyllä tosi paljon porukkaa siinä kävi mitä oli kulumilla, niin mikäpä siinä. Sehän on hyvä, että asiakkaita riittää. Joo.
liittyen siihen tikankantti ravintolan kebabitestiin, niin sieltähän tuli suoraan yrittäjältä palautetta videoon kommenttia, että palaute on mennyt suoraan kokille ja kyseinen ei saa toista kertaa tai ei saa toistua. Annos ei kuulemma ollut semmonen kuin olisi pitänyt. No ei se kyllä ollutkaan. Mutta katsotaan nyt. Täytyy tässä käydä toisen kerran testiä tekemässä tikankontista ja testata vaikka se kipappi uudesta. Täytyy vain tehdä pieniä järjestelyjä asian tiimoilta. No, mutta mennäpä tähän annokseen. Ja nyt täytyy sanoa, että perunoissa on sopivasti suolaa. Se on hyvä. Kerrankin hyvä. Ja tuossa lihassa on joku semmonen mauste, tai tuossa kastikkeessa, tuossa valkoisessa, että se ei oikein, tai vähän niinku tökkää. Eli ihan täysin on niinku 5/5. Ja aikanaanhan minä kävin tekemään siitä Patelan pizzakebabista. Testasin silloin muistaakseni kebabin ranskalaisilla, se oli kanavan aika lailla alkutaipaleilla. Niin silloin oli sille, että lihat oli alla ja ne perunat oli päällä. Ja tämähän nyt oli tälleen perinteisesti perunat alla ja lihat päällä. Mutta silloin oli paremman makuinen liha. En tiedä mistä johtuu, vaikka käsitykseni mukaan tämä pitäisi olla niinku samaa lihaa, well beef kebabia, niin siellä se kyltti oli semmonen. Tää saisi olla vähän paistuneempi. Tää on vähän tommonen harmahtava. Joo. Mutta annos koko on ihan hyvää. Perunoissa on suolaa. Se on hyvää. Täältä missä on tuota punaistakin kastiketta, tulinen kastike, niin maistellaanpa vielä se. No, ei voi sanoa tuliseksi. Ja salaatti oli ihan hyvän makuinen. Arvosanaksi. Tässä on muuten tuo liha ihan reilusti. Hyvän kokoinen annos. Minä annan arvosanaksi tälle Ella pizzerian tai pizzeria Ellan kebablohko perunoille niin 3.5/5 ja vahva sellainen. Näin. Minä jatkan syömistä ja näin, niin palataanpa asiaan, kun aihetta ilmenee ja nämä kuvat jo nämä tunnelmat. Se on moro.